Frisbeegolfin Euroopan mestari Seppo Paju. Ensimmäinen päivä on nyt takana ja toinen päivä kohta edessä. Mitkä on näin mietteet täällä Meritoppilassa? No, mietteet on aika tuuliset. Eli tuulta on paljon niin kuin oli odotettavissa ja siitä puhuttiin paljon ja osasin varautua siihen aika hyvin. Aika kierros oli kohtalainen, mutta nyt lähdetään parantaa kyllä selkeästi. Et sinne ei muutama heitto radalle ja niitä nyt lähdetään ottaa kiinni. Aivan. Mikä on sun paras ase tätä Meritoppilan tuulta vastaan? No kyllä se on mun drive ja että mä pystyn heittämään tosi vakaatakin kiekkoja, jotka ei hetkahda kovistakaan tuulista ja mä saan ne lentää aika pitkälle. Eli drive on mulla ihan selkeästi vahvuus täällä. Kyllä. Miten ootko ehtinyt juttelemaan vielä kilpakumppaneiden kanssa, että mikä on tää yleinen fiilis Meritoppilan radasta? No kyllä paljon puhutaan ja pääasiassa tuulesta. Että tuuli on oikeastaan, että etelästä me pelataan pääasiassa, niin ei siellä ole mitään tämmöistä oikeastaan ikinä. Että ihan poikkeuksetta. Niin tyynempää, mutta kova tuuli se puhuttaa paljon. Kyllä, mutta jos otetaan toi tuuli pois laskuista, niin mikä on Meritoppilassa parasta? Kyllä pitkät väylät. Mä tykkään, että pitkälle kun saa draivata koko ajan, niin oikeastaan koko ajan täyttä driveen, niin kyllä mä tykkään siitä. Mahtavaa. Kiitoksia Seppo Paju ja onnea toiselle päivälle. Yes, kiitos.